Moro! Sitten olisi kotilähdön aika. Ollaan Raahessa tässä tuttujen pihalla ja kohti Jyväskylää olisi tarkoitus tänään päästä. Ja sitten tuossa matkan varrella katsotaan vähän, että minkälaiseen paikkaan me päädytään yöksi. Ei olla vielä ihan satavarmoja, mihin me mennään. Mennäänkö puskaa vai johonkin karavaanialueelle vai miten tässä käy. Ja aurinko paistaa ja on pari astetta plussaa, niin nyt on just sikahieno keli ajalla, niin lähdetään reissuun, että mä otin tuosta noin tassut ylös ja vielä pitäisi isäntäväki saada tuolta kyydistä pois, niin me päästään lähteelle. Ne nyt sitten lähde meidän mukaan röykkään. Ja sitten karavaanareille vinkki. Tuolla tarjoustalosta saa tällaisia, en tiedä mistä muualta, Wonder Grip vedenpitäviä hanskoja, niin näillä on tosi kätevä tehdä kaikki näitä karavaanihommia, kun johdot on märkiä ja kaikki tällaiset, niin näissä ei kädet kastu, että nämä pitää. Ja näissä on hyvä kumipintainen pito, niin sellainen. Mutta lähdetään katsomaan, miltä näyttää tien päällä. Sitten lähdetään peruttaa pihasta pois tuolla viittoilija valmiina viittoilemassa. Katsotaan mihin päädytään. Hyvinhän täältä pääsee pois. Näin. Sitten vähän eteenpäin ja otetaan toi käsityöosasto vielä kyytiin, niin pääsee kotiin asti. Jokseenkin huvittava määrä suksibokseja tulee vastaan. Joo, tuossa noin oli pitkään satasen alue ja pitkä jono perässä. Se oli varmaan kilometriä. Se siitä pikkuhiljaa suli se jono. Ja mikä siinä ensimmäisenä meni? Teslamies, joka ajoi keskikaistaa. Eli kirjaimellisesti renkaat tuolla pärinäviivalla. Ja mä joudun asuntoautollakin ohittaa sen, kun mun takana tulevat ei mennyt ohi musta. Ja oli se kyllä. Mulla oli onneksi sellainen kilometri suora, ettei tullut ketään vastaan, niin päästi ohi siitä. Mutta joo, Teslalla oli vissiin rangeahdistus, kun se ajoi jotain 800-200 alueella. Niin mä näytin sitten esimerkkiä, että nyt mennään eikä meinata. Ja jono tuli mun perässä osittain. Ja ollaan nyt tässä Jyväskylään päin menossa. Mä en kattonut, mikä tän kylän nimi on. Kun mulle yksi kommentoi niin kauniisti tuossa yhdessä YouTube-videossa, että kuinka me karavaanarit ollaan tien tukkeena, mutta kyllä mun mielestä Tesla, joka pitää takanaan 2 kilsan jono, on enemmän edessä kuin karavaanari, joka haluaa äkkiä saunaa ja lonkero käteen. Muuttuu keli aika yhtäkkiä. Laitetaan tuosta tuuletin vähän pienemmälle, niin mun ääni kuuluu täältä. Muuttuu keli aika talviseksi. Meillä on Joutsan eteläpuolelle päästiin, niin alkoi yhtäkkiä tulla räntää ja sitten se muuttui tällaiseksi lumeeksi. Ja vielä olisi pari tuntia Hyvinkäälle, missä käydään uuhtelemaan auto suolasta ja siitä sitten parikymmentä minuuttia kotiin. Ja aika mielenkiintoiseksi lykkäs. Kello on
No nyt kello on 6, että saisi nähdä ollaanko me ennen puolta yötä kotona, jos keli tästä huononee yhtään enempää. Nyt ei näe kuvata kasvoja, mutta näkee kuvata eteenpäin tuota talvista maisemaa, niin saa vähän mielikuvaa, että minkälainen keli on. Keli on meidän reissun loppupäässä, että pidettiin Joutsan kohdalla ruokatauko, että tultiin yhtä soittoa Raahesta Joutsaan. Ja meidän piti Jyväskylässä pysähtyä paris paikkaa ja käytiinkin yksi paikka katsomassa, mutta se ei ollut aurattu sitten. Niin, pidettiin retki palaveri ja todettiin, että nyt ajetaan perille asti. Ja ihan hyvä päätös, jos tämä keli on tällainen, niin huomenna olisi ollut ajokeli vielä huonompi. Paluuliikenteessä varsinkin, kun on lomalaiset takaisin. Etelässä loppuu nyt talvilomat ja Keski-Suomen alueella pitäisi alkaa viikko 9, niin voi olla aika sekasoppa sitten huomisen puolella, jos nyt jo tietä alkaa olla tällainen 5 senttiä loskaa, niin ajellaan hissukseen. No niin, ollaan hengissä. Just tankattiin 54 litraa ja ollaan ajettu. Ei se nyt sano mulle ennen kuin mä käynnistän. 452 kilometriä. Ja voin sanoa, että Lahden moottoritie oli aika heikossa hapessa. Oikein ruuhka-aika tuli, kun me tultiin tankkaamaan. Vedetään tonne parkki hyöksi. No niin, Lahden Karkkiaisen pihalla tankattiin justiin se. Ja mun Lahden motori oli kyllä aika jännä, että siellä oli sellainen 5 senttiä loskakerros päällä. Ja nyt mennään tuohon Hyvinkään Best Caravanille viemään autopesulle, kun se on lattiasta kattoon kyljet mustana. Ja no nyt se on vähän puhdistunut tuossa, kun loskassa ajettiin tuossa Lahden motori äsken. Joutsasta tähän Lahteen, niin 70 keskinopeus, ei edes 70 tai 60. Mutta kyllä mä nyt jatkan isoja teitä, kun ne on paremmassa kunnossa kuin nuo pikkutiet sitten. Et sillai. Mut joo, nyt jatketaan. Katsotaan sitten tuo pesupaikassa. Kuten sateenropinasta kuuluu, niin nyt ei kuvatakaan enää ulkona, vaan nyt täytyy täältä asuntoautosta sisältä käsin kuvata tämä outro tähän videolle, kun päästiin vihdoin kotipihaan. Ei menty pese autoa nyt, kun kello on jo lähemmäs 9 ja joutuu tulemaan niin hissukseen tuolta Lahdesta käsin, niin ei jaksa enää tänään. Mennään sitten huomenna huuhtaseen maanteesuolia pois ja vähän pesee ryönät pois, mitä tuossa reissun aikana on tullut kylkiin ja takapäähän. Semmonen. Että tässä on nyt tällainen reissuvideo tällä kertaa. Ja jos tykkäsit videosta, niin videolle peukkuu ja kanava tilaukseen. Se ei maksa mitään. Ja jokainen tilaus auttaa kertomaan, että näitä pitää tehdä lisää. Se on moro.